Hei, tervetuloa. Mun nimi on Lotta Backlund, mä toimin täällä tänään juontajana. Mä pyysin tällaisen yhden mun tutun herran mukaan tänne. Saadaanko suuret aplodit presidentti Sauli Niinistölle? Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kaikki ihan lokaan tunteja. Niin, mutta sut mä ajattelin, että on esiteltävä. Näin on viisasta tehdä, joo. No mutta hei, tämähän on sun kotikaupunki. Joo, mä en olekaan täällä ollut kuin semmoiset 40-50 vuotta. Tunnet sä nämä kaikki ihan henkilökohtaisesti? Aika paljon on tuttua väkeä. Me ajettiin tänne, niin me nähtiin Niinistön katu. Onko se sun mukaan nimetty? Ei se ole mun mukaan, se on sukulaisten mukaan siellä kupillaan pelloilla. Mä oon harventanut siinä joskus. Joutuuko sinne jotenkin automaattisesti harventamaan, jos on Niinistö nimeltään? No vähän se kuuluu sukuun joo. Hei, nyt eletään siis jo. Siis sokerijuurikkaita harventanut. Oliko tämä joku salolaisvitsi? Mä en tajunnut. Nyt ollaan jo kampanjan loppusuoralla. Onko sua yllättänyt nämä kaikki keskusteluteemat, mitä nyt on keskusteltu nimenomaan tässä kampanjassa? Tai ei sun omassa kampanjassa, vaan ylipäätään tässä niin kuin vaalikaudella? No siinä mielessä ehkä vähän yllättänyt, että yhtäkkiä presidentin onkin oletettu olevan paljon paljon mahtavampi. Hajottelee hallituksia, eduskuntia ja muuttelee lakeja. Musta se on vähän ikävääkin siinä mielessä, että jää vähän väärä kuva sitten monille ihmisille siitä, että mikä on presidentin toimivalta ja mikä ei ole. No, sun ja hyvä, että ei ole liikaa. Kaikki, jotka tuntee mut, niin on sitä mieltä. Sieltä osa ihmisistä taputti sillekin. Sä oot itse sanonut, että kun kauheasti sanotaan, että presidentti on arvojohtaja, mutta sä et tykkää arvojohtaja-sanasta. Mistä se johtuu? No en mä ole siitä kauhean innostunut sen vuoksi, että arvothan on meillä ja meidän ajatuksemme, ne on meidän sisällämme, ne on meidän mielessämme, ne on meidän sielussammekin. Ja yhtäkkiä julistautua täältä, että hei, minä johdan arvoja, niin mulla on paremmat arvot, niin isolla J:llä johtaja vielä. Niin se vähän mulla särähtää korvaa. Mieluummin sitten pyrkii käyttäytymään itse tai antamaan esimerkkiä. Jos kelpaa, niin okei. Mutta julistautuminen johtajaksi siinäkään suhteessa musta ei ole kyllä kovin tyylikästä. Eikä ihmisten sisään voi mennä määräilemään. Tämän kampanjan teema on ollut rauha ja rauha ratkaisee. Mitä rauha sun mielestä tarkoittaa? Rauha tarkoittaa moniakin asioita. Tietysti yleensä meille tulee ensimmäiseksi mieleen rauha sodan ja kriisin vastakohtana. Ja se on tietysti valtavan tärkeä rauha. Mutta mä olen puhunut myöskin luonnonrauhasta siitä, että ihmiskunnan ja luonnon tasapaino on järkkynyt ja sitten yhteiskuntarauhasta. Ihan vain sen vuoksi, että kaikkien meidän elämän kannalta ihan keskeinen asia on se, että rauha vallitsee monessakin suhteessa. Nyt sä oot kuitenkin ollut presidentti jo 6 vuotta, niin oliko nämä 6 vuotta sellaisia, kun sä ajattelit, että ne tulisi olemaan? Kyllä ne osapuille oli. Tosi täytyy sanoa, että me elettiin aika paljon erilaisessa maailmassa silloin vuonna 2012, kun tähän tehtävään valittiin. Silloin näytti huomattavasti rauhallisemmalta. Sen jälkeen on sitten erityisesti tuo Krimin valtaus, Venäjä valtasi Krimin, Itä-Ukrainan tapahtumat ja paljon paljon muutakin sellaista tapahtunut, jota me emme osanneet ollenkaan ennakoida. Mulla on tapana aina vuoden päätteeksi hetkeksi pysähtyä miettimään, että mitä kaikkea kuluneen vuoden aikana on tapahtunut. Ja mä oon tämän 5 kertaa nyt tehnyt. Ja joka ainoa vuosi on tullut ajateltua niin, että nyt tapahtui niin paljon, että ei enää ensi vuonna voikaan tapahtua. Mutta 5 kertaa se on joutunut uusimaan kuitenkin tämän ajattelun. Eli koko ajan tapahtuu asioita, eikä välttämättä ihan parhaasta päästä. Mutta nyt mä elän kyllä siinä toivossa, että tämä vuosi olisi kaiken kaikkiaan paljon paljon tapahtumia täynnä, mutta myönteisiä tapahtumia. Ja ehkä siitä vähän saatiin jonkunlaista esimakua nyt, kun näyttää, että ainakin jossain suhteessa Pohjois-Korea ja Etelä-Korea kykenevät keskustelemaan keskenään, niin ei sieltä nyt sitten ehkä heti pommeja lähde. Sä mainitsit Venäjän. Onko Venäjä uhka Suomelle?
Musta-Venäjä ei ole mikään erityinen uhka Suomelle. Suomelle ei ylipäätään ole mitään omintakeista ulkopuolelta tulevaa uhkatekijää. Mutta totta kai Venäjän kehitys on sellainen, jolla on vaikutusta ja erityistä vaikutusta, mitä lähempänä Venäjä on. Tällä hetkellä kuitenkin musta näyttää siltä, että jos tuo Minskin sopimus, siis Ukrainan rauha, saataisiin aikaiseksi, niin Venäjä on kyllä valmis ja halukaskin lähestymään Eurooppaa ja Euroopan unionia, ja se olisi hyvä asia. Sitä siltaa mä tietysti olen myöskin ollut rakentamassa, mutta ehdottomasti niillä edellytyksillä, että Minskin sopimus täytetään, ja vasta sitten puhutaan esimerkiksi sanktioiden poistamisesta. No just pääsit sanomasta, että on vaikea nähdä tulevaisuuteen, niin sitten tällaisena tosi ärsyttävänä haastattelijana haluaisin kysyä, että miltä sun mielestä sit 6 vuoden, koska mä aion olla nyt niin röyhkeä, että mä oletan, että sut valitaan presidentiksi uudestaan, niin 6 vuoden päästä miltä maailma näyttää? No tässä on osittain vähän toivekuvaakin, mutta... Ai sen presidentin valitsemisen suhteen vai? Senkin suhteen. Odotas nyt. Tuttu on näkö paljon. Nyt mä en osaa yhdistää, mutta kyllä sanois vähän. Juu. Asma tietty. Joo. Sera. Siis niin siellä Tapion talo. Niin, joo, kyllä. Joo, muistan. Toi Restola. Terveisiä, että terveisiä meidän kanavaan. Jaha, joo. Mä just seurin. Niin, tossahan äsken oli. Niin oli joo. Sain sä otettiin. En mä äsken. Kiitos sulle. Joo, kiitos. Kerro teille sen päivänpäivänä. Siinä on vielä luemaan. Niin, niin, joo, siellä on hyvä. Mulla on äärinäköisesti. Mulle? Äärinäköisesti sanoo. Niin, no, joo.
Leipomia, joka juna. Ja joku jää. Ja joka asema. Niin on hätää. Joo.